Morjens. Nyt ollaan tässä jaksossa lähdössä jääradalle ajamaan, ei minnekään järvenjäille, eli ei ole pelkoa, että tipahdetaan jäihin auton kanssa, vaan Vantaa sirkuitin moottoriradalle. Ne järjestää siellä aina talvisia jääratapäiviä, eli ne vaan jäädyttää sen ratapohjan. Sama paikka kuin siis milloin käytiin lokakuussa siellä. Meillä oli tuo koko etupää purettuna tuossa joku aika sitten. Pitää katsoa pyörän kulmat, tämmöistä ottaa vakuutus, katsotaan autosta nesteet, ilmataan jarrut ja pakataan auto ja lähdetään. Aloitetaan taas kamperin mittaamisella ja nyt meidän pitäisi löytää autosta joku sellainen vaakasuora paikka, mistä me voidaan mitata, että onko auto ylipäänsä tässä suunnassa vaakatasossa. Nyt mä oon tuossa mittaillut tuon lattiankin suoruutta, mutta ehkä tällainen voisi toimia, eli on tästä iskaritornien päistä. Se kantaa jostain tolta alueelta. Ja siitä ollaan niinku 10 päässä. Nyt ollaan aika lähellä. Eli asteen negatiivinen kampperi suurin piirtein ja sama tuolla toisella puolella. Mä en oikein usko, että mä enempää edes siihen saan. Joten se aika sattumalta nyt on niinku kohdallaan. Se saa kelvataankin nyt. Joo, hyvä, että tuli katsottua tää. Mähän vaihdoin tuon raidetangon pään uuden 1738 ja täällä joku 1760, eli ihan huolella niinku harittaa. Sen oikeastaan silmälläkin tässä näkee. Joo, eli tähän vaihdettiin puslat, alapallot ja sitten tämän puolen raidetangon pää. Mutta en ihan ymmärrä, että mistä johtuu, että tästä näkee nyt silmälläkin, että tämä haritus on aivan mieletön. Sama juttu molemmin puolilla. Eli kun siikaa tonne taaksepäin sitä, eli kumpikin puoli. Nyt näillä työkaluilla mä en sitä pysty säätämään, koska silloin se ei välttämättä tulisi ihan tasainen, vaan mä joudun ottaa tuohon nyt langat käyttöön ja niillä tehdä se. Eli laitetaan langat, pannaan ratti. Ratti täytyisi saada pysymään tuossa suorassa asennossa ja sen jälkeen langoilla aletaan säätää sitä. Langat on nyt siihen viritetty ja mittailtu tuohon oikeisiin paikkoihin ja tosta nyt jo näkee tosi hyvin tuon harituksen, miten paljon se tällä hetkellä on. Tämä toinen ei ihan yhtä pahaa, joten joo, tää nyt on vähän, tää mittaus totta kai on tasan niin tarkka korkeintaan kuin miten tätä jaksaa, kuinka tarkkaan tai jaksaa tähän virittää ja miten tarkkaan mä saan sen mitattua näillä menetelmillä, mutta kyllä se ihan tarpeeksi hyvä tulee. Jes, nyt meni jo liikaakin reippaasti. Välillä täytyy tsekata aina, että ratti pysyy suorassa. Se olisi paras, kun sen saisi köytettyä jollain vaikka kuormaliinoilla kiinni, että se ei siitä liiku. Mutta en nyt keksinyt siihen mitään. Mennään vähän takaisinpäin. Nyt meni liikaa. Alright, säädöt näyttää ihan hyvältä. Jostakin muistan nyt, että nolla-auraus olisi tälle autolle niin kuin optimi radalle, joten
Täytyy vielä tarkistaa, se on nyt säädetty nollaan ja kaikki on paikat kiristetty. Takapäästäkin ajattelin vielä vilkasta ton aurauksen ja tääpä näyttää ihan hyvältä, mutta täällä ei, vaikka auraus tavallaan tukivarsi on niin kuin ääripäässä, niin sitä aurausta ei saa tuohon tarpeeksi. Ja rupesin oikeastaan siitä toteamaan, että niin, että sehän vaikuttaakin se kamperi itse asiassa siihen aika paljon, kun täällä on tää tukivarsi menee tuolla alla, tolla tavalla. Okei, säädöt saatiin tehtyä, dokumentoidaan nyt sen verran. Eli taakse saatiin kamperi ja semmonen 0,7 astetta. Tänne juuri mitään, ellei toi vanne tuossa nyt innoittavasti. Kyllä sielläkin 0,3 maksimit täällä kyllä on, mutta no joka tapauksessa vähän vähemmän löytyi tänne. Katsotaan sauraus vielä. Kokonaissauraus takana oli yhteensä 8,5 milliä. Ja se on varmaan aika maksimit, mitä näillä vakio-osilla saa. Jes, eiköhän me tällä lähetä testailemaan. Niin, auto on siinä nyt lastattuna ja päästään lähtemään. Saa nähdä, tuo lastaaminen oli vähän hankalaa, aika liukasta ja auto sutii vaan. Mutta toivotaan, että saadaan perilläkin se vielä takaisin kyytiin. Näistä tullaan Vantaan radalle. Täältä kinttupolku ja tämähän on siis täällä, jos olette joskus lentokentän terminaalissa Helsinki-Vantaalla käynyt, niin tää on niinku toisella puolella kenttää. On tällainen soramonttu. Onks täällä porukkaa vielä? Joku siellä vetää jo radalla. Koitetaan etsiä joku hyvä varikkopaikka tohon ja aloitellaan. Tällaista ollaan nyt Vantaan radalla. Täällä on ihan asenneporukkaa. Siellä joku vetää vanhalla ilmajähytteisellä 911-sellakin. Lähdetään sinne sekaan kattelee.
taitaa vetää vähän eri vauhdit päällä. Joo, vaikea sanoa minkä näköistä se oma ajo tossa on, mutta tässä pitkällä sorrella kyllä, jos ei ole nopeat liikkeet käsissä, niin helpolla se on kaiteessa. Siinä M5 ja Bemari. Tätä Bemari on aika hyvin edustettuna täällä. Tulee siellä perässä. Sellaiset tuli jääratapäivät. Helvetin kylmä vaan. Vähän huonossa kunnossa se rata. Varmaan ne aiemmat sulat kelit oli saanut sit aika röykkysen, eli tosi epätasainen mennä. Ei oikeastaan tiedä oliko se edes niin hauskaa sitten loppuviimein. Tai sitten sitä jääajelua tullut joskus tehty niin paljon. Nousi se vaan ton mäen ylös, eli hidas neliveto päälle, niin kyllä se sieltä tuli. Eli yllättävän hyvin tää logistiikka tässä pelasi. Katsotaan, jos tää purku olisi vähän helpompaa, kun vetoauto on nyt peruutettu noitten ramppien päälle, niin saadaan kippiä vähän tohon. Jäärätäpäivät on nyt käyty ja kotiin selvitty ja auto pysyy ehjänä. Mitään semmosia teknisiä haasteita eikä muutakaan tossa ollut. Eli sinänsä kaikki ihan ok. Rata silti oli aika huonokuntoinen. Siihen varmaan vaikutti se, että siinä oli edellisinä päivinä ollut plussakelejä ja ehkä se on silloin ajettu semmoiselle perunapellolle ja se kun jäätyy siihen, niin hyvin arvaamaton sitten mennä. Ei panna nyt ihan sen syyksi silti sitä, että sillä tapahtui muutama pyörähdys ihan omista virheistä ja hyvin lähellä yhdessä kohtaa, ettei jopa kaiteessakin käyty. Saattoi se jopa vähän siihen koskeekin. Mutta rata oli silti todella arvaamaton, eli yhtään ei voinut tietää mutkaan tullessa, että onko minkäänlaista pitoa. Välillä he puski suoraan, välillä päästiin ihan hyvään sladiin, mutta aina yllättäen pito palasi takaisin ja se oli ikään kuin puhki se rata niistä kohdin. Ja niitä vastaheittoja en oikein sitten hallinnut. Ehkä vähän jäi sellainenkin fiilis siitä, että vaatisi vähän harjoitusta toi mun ajaminen. Eli mä huomaan, että mulla on semmoinen vanha pinttynyt tyyli ajaa, eli tämmönen 5 sormea pystyssä ja yhdellä kädellä veivataan rattia. Ja mä oon sitä yrittänyt vähän tässä miettiä ja katsoa hyvin tubepätkiä, että miten sitä hallitaan niin, että sä et oo, jos 2 kädellä ohjataan, ettei ne kädet ole sitten ristissä ja niin päin pois, joten sitä täytyy ehdottomasti harjoitella. No selvästi mä huomasin sen, että mä en muuta tyyliä osaa, kun se tuli niin selkärangasta. Sen on joskus opetellut ja se on vaan jäänyt päälle, siitä on pakko päästä jotenkin eroon. Eli täytyy opetella parempi tyyli siihen. Se ei vaan yksinkertaisesti riitä, kun auto lähtee varsinkin vastaheittoon, niin sä et kerkeä sitä vaan veivaamaan tällä tavalla yhdellä kädellä laidasta laitaan tarpeeksi nopeasti. Eli siinä on pakko hyödyntää sitä auton omaa semmoista tai näitä voimia, jotka pyrkii sen ratin pyörittämään jo osittain niin kuin vauhtiin itsestään, eli sä vaan päästä irti välillä ratista ja nappaat kiinni ja oikealla hetkellä ja se on aina kohdallaan. Sitä täytyisi päästä harjoittelemaan. Täällä on toki vaikeaa tässä Etelä-Suomessa tämä tilanne ei ole kauhean hyvä näiden ratojen suhteen tällä hetkellä, eli täällä ei ole mitään mahdollisuutta asfalttiradoille päästä driftingiä kokeilemaan. Ja nuo jääradatkin, niin kuin näki tämä Vantaan rata, se ei ollut missään tapauksessa hyvä kuntoinen ja ehkä vähän tuo suolainen hintakin siinä kyllä, että kuulin sieltä
monelta sitten, jotka siellä oli, niin vähän samaa ja heillä oli semmoinen ajatus, että Hyvinkäällä olisi parempi rata ja halvempikin, mutta mä en tiedä oikein viittikö mä lähtee. Kuitenkin aika iso vaiva yksin hoitaa toi kaikki, että saada se auto kyytiin ja toi ajaminen sinne liukkailla tuon Raikun kanssa, niin ei välttämättä maailman miellyttävin juttu. Tavallaan silti tosi hauska keikka, mutta tietyllä tapaa ehkä se jääajelu sinänsä vähän pettymys. En niin tykännytkään sitten niin paljon kuin mitä mä kuvittelin, että kuinka hauskaa se voisi olla. Eli ehdottomasti paljon hauskempaa oli lokakuussa ajaa grippiä asfalttiradalla kuin tätä jääajelua tässä, joten nyt ainakin se niin vahvistui toi päätös, että täytyy ensi kesäksi auto pitää siinä kunnossa, että tällä voidaan ajaa myös sitä grippiä, eli ei tehdä nyt niin radikaaleja muutoksia ja säätöjä tuohon driftingiin, etteikö niitä voisi jotenkin sitten vaihdella aina tässä matkan varrella. Tietyllä tapaa, jos me tehdään tuo etupää täysin driftingiin ja muutenkin, niin se voi olla sitten vaikeaa taas siihen grippiä joo. Mutta joo, hieno oli nähdä, miten Bemari toimii tosi mukavasti. Perän kanssa ei mitään ongelmia, eli kemppiperä on aivan todella loistava ja hieno juttu. Jotakin outoa tässä voimalinjassa kuitenkin on semmoista, että mä ensin ajattelin aiemmin, että se täytyy tulla tuolta etupään puslista tai jostain semmonen lonksahtelu. No toki se perunapeltorata nyt oli semmonen, että se auto lonksuu vähän joka puolta muutenkin, mutta että ihan tasaisella kun auto kääntelee ja sun muuta, niin jostakin kuuluu ääntä ja lonksahtelua ja mulla on vähän semmoinen paha pelko, että se on toi vaihelaatikko, josta ne äänet kuuluu. Myös semmonen, että kun kytkimen painaa pohjaan, niin moni semmonen ääni katoaa ja kun kytkimen nostaa ylös, niin alkaa sellainen tietynlainen humina ja joku semmonen niin kuin kuluneiden laakereiden ääni. Ja semmonen pelkohan siinä on, että se voisi olla tuo vaihelaatikko, että siellä on jotakin sitten pielessä. En mä tiedä, olisiko se paha homma ottaa tuo laatikko irti ja tutkia se. Ainakin seuraava mitä me voitaisiin tehdä, niin päästetään sieltä öljyt pihalle ja katsotaan miltä ne öljyt näyttää. Mutta se siitä tällä kertaa. Jatketaan auton työstämistä seuraavissa jaksoissa taas eteenpäin.